tuona Terminaattorin mode on käynnissä tällä hetkellä. Tuossa pelaaja. Vitun lobi. Vittu mä raiskisin. Sitten kärkeen tuu tänne riftille. Tänne vitun pallon sisään. Joo, mitä vittuu tapahtuu? Joo. Pitikö tehdä koja sille? Pysyn koja sille, mutta tuohon vittua koja. Tuohon helvettiä. Tää pitkä, täällä on 4 hamottuja. Joo, vittu snipul molemmat kui. Tuolla pelaa ei tossa craftin paska. Oh!
pitää alkaa pelleillä. Taitaa tullut pikkusen hullua klipendäädys tohon YouTuben puolelle. Tää on hommaa. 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 Tää on hommaa.